Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Sehän siinä nyt oli syynä, että Tainen noin paljon pääsi etenemään, että ei tuollaistakaan väkkärääkään ihan yhdellä kädellä vain pysäytellä. Kyllä nyt on ero ottelussa on 11 pistettä, eli Tampereen tarvii tehdä yksi field goali. Ja tämä. Ja tästä sitten mahdollisesti kahden pisteen yritys tähän päälle, jolloin Ylähäkkisen potkumaali sitten riittäisi. Nyt tässä korostuu se yksi ohipotku kautta blokattu kenttäpotkumaali, missä toi olisi tämä 3 pistettä saatu kiinni. Nyt tilanne olisi mahdollista tuoda tasoihin tässä kohtaa, mutta vielä on 4,5 minuuttia aikaa. Näin, siellä hyökkäyksen valmentajat Majander ja Mattila valmistavat hyökkäystään tähän seuraavaan 2 pisteen yritykseen. Siellä ilmiselvästi ollaan valmistautumassa, jotta päästään siihen Ylähäkkisen. Joo, tässä on sellainen tilanne, että nyt Tampere voi hyvin pelata tämän yrityksen, koska Huskies joka tapauksessa ei potkaise omia tilanteitaan, eli he eivät tässä tule 3 pistettä tämän jälkeen saamaan, eli nostamaan omaa 31, vaan he sitten joko tekee touchdownin tai Tampere saa pallon, jotenka tämä on sinällään yritys, mikä on merkityksellinen, jos tulee onnistumaan, mutta se epäonnistuminen ei niin paljon. Jeldel siinä. Näin mitä vähän odotettiinkin, että feikataan tuota juoksua Tainella ja sitten Jeldel itse lähtee juoksemaan ja näin siellä puolustajan nilkat murtuvat ja kulmat eivät nilkat, kun puhutaan ankle sprainista. Tai tiedän nyt miksi sitä sitten sanotaan, koripallotermihän tuo on. Mutta näin siis. Pistero kaventuu 3 pisteeseen ja nyt sitten Saints-puolustuksen pitäisi pystyä näyttämään samanlaisia otteita kuin tämä toinen puoli aikaa ollaan jo näytetty. Eli hämeenlinnalaispuolustus on ehdottomasti pysäytettävä. Ja kyllähän tähän otteluun nyt sitten jopa hieman yllättävästikin olemme näin tasaisessa tilanteessa ottelun loppuhetkillä. Kyllä ennakkoarvioinnissa itse ainakin odotin, että hämeenlinnalaisjoukkue kauden aikaisemmin pelien perusteella jyräisi tamperelaisjoukkueen yli. Kyllä, tässä jotain on nyt tapahtunut. Onko Hämeenlinnan taso hieman alkukaudessa laskenut ja Tampere vastaavasti pystynyt nostamaan omaa tasoa, mutta